Nyt! Kämmen puoli tänne. Ei. Mä en pärjää tässä karkelossa. Mä tiedän mistä tää tullaan. Mistä säkin alkaa se liian puolella? Jani Malini tänne. Sitten Paskakoura Malini, missä se on? Sitten Punatakkinen tänne. Kyllä pitää tulla niin. Mika, ja nyt sitten lapaset vierekkäin. Vasen käsi. Tää on ihan puhdas, yleensä on paljon liikas. Kato tota kaapun naamaa. Tarvitaanko me tähän joku tuomari? No on siellä kyllä mustaa enemmän. On. Loivari tarjoaa! Kiitoksia. Kädenpuhdistusainetta! Sä et oo tarpeeksi paskana. No niin. Mä vielä joudun vähän rukkaa pisteitä, kun tuli semmonen ikävä palotila-hylpy tossa vielä niin etreilyyn. Mä en käsitä sitä piilunkia tehdään. Joo, nyt saatte ihan Mä en mennä käsitä sitä piilunkia tehdään tämmösen kilpailun. No, joka tapauksessa hauskoja tiikerikeikkejä toivottaa Libero at Action Sport. Ja tämän palkinnon saa tulla noutamaan joukkue numero 74. B34. Vihreäkunnan porukkaa. Myydäne! Täällä on palkinto! Onko se vielä mekaniikkaa? No. Sekä on ihan oikein. Ei oo muuta. Tänne näin eteen. Noin! Ei ala tunnustava. Kato vasen. Hauskoja tiikerileikkejä toivottaa Libero Action Sport paremmalla palotilalla seuraavalla kerralla. Kiitoksia. Sitten Onks paha jos mä otan? Piilasarja. Tämänkin tarjoaa Loivarit Karting Racing tiimi. Ja se menee joukkueelle, joka tänään ajoi kaikki lähdöt ja sijoittui pisteissä huonommaksi koko porukasta. Eli ja sehän on ei varmaan mene, koska eikö Verde ajanut kaikki lähdöt? Järvinen ajoi kaikki lähdöt. Pistä sille Järviselle. Sinne se sopii. Tää olikin muuten hankala. Äkkiseltään koita täältä katsoa. 901 ei ajanut kaikkia. Loivari Petri et Jari. Pikku Hapa-tiimi. Onko paikan päällä? Eikö sä ajanut kaikki? Kato, tunkki Lähdöt paitsi mitäs tumppasit, niin tumppasit. Elis veis. Olisin ajanut kaikki lähdöt, jos lehkeet toi. Niinpä. Noilla viivoilla ehkä parempi. Lehto, ettei yhtään mitään. Tänne. Kaikki ne joukkueet, jotka ei ollut Vihdissä ajamassa,
Action Sportin kilpailussa, niin nyt voi tulla käymään täällä kaikki ne joukkueet, jotka ei ollut Vihdissä ajamassa. Siitä Action Sport tarjoaa ensi vuodelle vähän parempaa fuelia. Kohti parempaa nostetta, niin paljon kuin riittää, niin jaetaan siitä. Jos joku jää... Nyt on mennään niin hieno tää Sitten Lehto edelleen, kun sulla tekemistä. Otapas siitä ja arvotaan päivän säde pesuaine purkki, joka tarjoaa meille... Missä se Jaakko tarjoaa? Mikä? Transclean. Transclean, joo. Hyvä vuode! Olit jättänyt tyyliin. 31 onko mestoilla? Sitten arvotaan yksi ilmainen osallistuminen Action Sportin kilpailuun. Jumalauta, Monet! Monet, eikö sä eilen noin? Jäi muutama laite. Ilmainen! Hei! Jumalauta! Kiitos! Koko kausi! Anteeksi, olikin niin, että koko kausi tuplamaksu. Sitten arvotaustotani vielä siitä tommonen Transclean Cabin Shine, elikkä... Autoverhoilupuhdistusaine ja joukkue numero 13. Onko paikan päällä? Ne sai silloin sen hyly ja lähti. No minä kerron terveesti. No kerropa terveesti. Joo, 13 lähti viivalla. Paljastajalta koska kyseinen joukkue teltassansa jäi kiinni siitä, että oli ottanut sylittelin ylös ja piteli sitä kädessään ja oli vähän pahvippolasta kädessä sun muuta, niin kuten kaikki kilpailijat tietää, että niin hän ei saa tehdä ja kukaanhan täällä ei sellaista tee, ei hän. Mitä? Sä annat nyt palkinto. Ai sä nostit? Joo, mulla on täällä. Kyllä me nyt sitten tommonen ruuvarisarja annetaan tosta sitten seuraavalle, joka nostaa. Tää ei ole tyhjä, mutta tässä on niinku kutonen tai yli. Tänään ei oo vissiin kutosella kukaan ajamassa, niin se on ysi. Rausentaa! Arvotaanko vielä jotain? Kato numero. Siis toi Shellin Advance M. Meneekö se niin, yksi purkki vai kaksi purkkia kerralla? Yksi. Se on kaksi purkkia nyt. Ja se menee joukkueen numerolle 8!
Nyt sitä on, kun se loppu kesken. Leikkaatko konektiivinen loppu vielä? Ja sitten arvotaan nyt sitten taas siitä Ilmarekson osallistuminen. Ja sitten siitä arvotaan seuraavaksi tommonen moottori, pyöräketjuöljy plus Action Sport ilmainen osallistuminen. Tänään oli siis 40 autokuntaa paikan päällä, joista 13 Lex Show ja 74 P30D hylättiin. 38 oli tänään Hapa. 37 oli tänään NKR. Ajo vissiin siis 2 lähtöä ja sitten pisti paketot kasaan. 36 oli 901 Loivari SG. Jee! Jumalauta! Jäätävä porukka. 35 on Feet Loivari Pete Järvi. Ja itse asiassa jos Tarkka ja Alan nämä kaksi kyseistä tiimiä ajoi muuten tasapiste. Kyllä se nyt oli se 7-7, joka voitti. 34 oli tänään numero 41 Pikkuhampa tiimi, joka ajoi siis näistä kaikki. 33 oli tänään autolla numero 99 High Speed Racing. 32 tänään oli Honda Rosso. Classic Sportakin. Ja Honda Rossollehan me voitais antaa. Anna se ruskettamaan vuodessa. Voineen jos Siinä on kalpea äijä. Tuolla onnistuisin pesee vähän nuoremman rungon. Eikä tuu autosta, eikä tuu. Onnettaralle ruskeata voidaan. 31. oli tänään autolla numero 771 VLF Racing. Ja niillä oli niin synkkä viikonloppu, että annetaan niille vähän valot tunnelin päähän. Löytyykö 771 vielä paikan päältä? On sieltä vähän valoa tunnelin päähän. 30 tänään oli Hausti! 29 oli tänään autolla numero 9 Frozen 9! Korjausaikana vetikö rahaa? 28 oli tänään Manic Street Racers! 27 tänään oli Black Bull Racing! 26 oli tänään Loivarit Niko ja Jitä!
25. oli tänään autolla 94 Jänkälä Racing. 24. oli HJ Racing. 23. oli tänään Järvinen Feed Suominen. Suominen tykkää niin paljon polkupyöräilystä, niin annetaan Suomiselle viimeisen päälle polkupyörä. Ei oo mitään. Sitten ollaan yli 80 euroa. 22. oli tänään Werner! 21. oli tänään Speedcaron Mikael Kamppari! Ja ei saanut niistä likaisista käsistä, niin tolla nyt saa vähän tehtyä kuitenkin ees. Vähän puhuttaa. Kymmenes oli Ohmelo Racing! 19. oli autolla numero 77! Jäätävä suoritus tällä porukalla, miettikää! Kiitos! Paina! Sitten sijoitus paremmin kuin vielä. Kiitos hei. Meni ihan piippuun. 18. oli Joel Riding Team Feed Wesley what the fuck? Ja 17. oli tänään Kuokar! Kuokartille kävi sillä tavalla niin, että ne tunnusti olemassa niin vanhoja ja väsyneitä, ei siis auto on niin vanha ja väsyneet kuskit jaksaa, niin Loivari tarjoaa niille lämpömittaria. Voitte tutkalla niitä lämpöjä, niin jos ne vehkeet teetään vähän paremmin. 16. tänään oli Sweat Racing! Lähti jo. Ai. Voi lajiin sitten vissiin selkäranka kestänyt tätä väliä. 15. oli JV! On sielläkin niin pettyneen näköinen kuski, että hakataan sillekin vähän mallaan tunnelin päälle. Kiitos, kiitos. 14. Vauhti S! 13. RRT! 12. Kaartinen Racing! Kultainen muna. Ananas. Kyllähän me sille jotain annetaan, niin annetaanhan sille toinen paita. 11. tänään oli Carbon Racing! Ennen kuin lähdetään 10 parasta palkitsemaan, niin suoritetaanpa lisää arvontoja. Lähdetään vastausta ensin rengassetti. Anna sen nuppeen saada takaisin. 96!
Ei, se ei. Sitten otetaan pesunestettä. Siitä vaan. Pesuneste. Paljon paremmin. 50! Kuuleta kunnolla sitten. Yes. Ei pysty tuolle. Äläkä anna sitä monelle siihen valkovenäläisesti. Sitten taas rengassarja. Se suojelu, se ei ollut paikan päällä. Voi, ei. 901 on tässä. 480 käytössä. Ei ole paikalla. On tää paikalla. Karthaus tarjoaa sähköpumpu. Eikö se ollut lukku? Sähköinen on 901 ja 480. Eikö se ole? Heti, vibraattorin sähköinen. 55. Voimala! Tippuselle pussi plus ultraäänipesu. Ja viimeisenä lippu sinne pussiin, että pääsee karttinkopille ajaa Turkuseen! Tai siis mikä? Turku-karttinkiin! Monta! Jatsa, eikö tää ollut puolen tunnin? Joku minikerpe. Mini-GP sisäradalla maks 8 henkilöä. 92. Vittu. 92. Ei ollut paikalla seuraa. Alright, ja sitten Taskula. No joo, arvossa taskula. Valoa synkkiin pimeisiin hetkiin. 71. Siinä on. Otit niinku palkinnon itsellesi tehdystä työstä. No niin, eli podiumille 10 paikalle nousee tänään VP50! VP:llä oli pisteitä 170, kun Kartmanilla oli 172. Yhdeksäs oli 166 pisteellä Voimala!
se iso tosiaan tuohon sisäportaikolla, missä on palkintoja ja voimakaminen siihen positioon. Kahdeksas oli tänään 154 pisteellä MT Racing! Ai niin, piti pitää ne paikat siistinä. Seitsemäs 146 pisteellä oli Sunset Racing! Maanainen on jäätävä. Kädellä. Kuudenneksi 143 pisteellä Robin Hampari! Se oli siis 143 pistettä, 109 pisteellä viides tänään Disco Ball Racing! Maanainen taas! Nyt sä oot siellä koko ajan. Ei ymmärrä kukaan. Siellä laillisella koneella. Se oli siis 109 pistettä, 102 pisteellä tänään neljäs oli hashtag Team Earth, hashtag Jaska! 99 pisteellä tänään kolmanneksi F. Ortman! Kymmenellä pisteellä toiseksi ajoi kolmannella kolmosnumerolla Lähti menemään, kun ei voittanut. Kiitos. Voittoon ajoi tänään Ootko Oulusta ja pelkääkö nää Palliisia? Vai mitenkö se meni? Vai juokko nää kaljaa? Syökkö nää sisua? Salatec Racing! Täällä on tänäkin vuonna ollut tiukka palatila. Ai niin? Oli hyvin ajettu. Mistä se musiikki tulee siellä? Tähän meidän piti lopettaa. Ei saatana ne aloitti jo. Hei! Ei vielä! Ei, ottakaa! Hyvin mä vedän. Onko vokaali vaan? Siellä on parempi kuin viola. Jäätävä. Jäätävä 9. Mikä se on?
Kaastu ehkä tietokone.